eli vappulaulu ja siihen liittyvä ruokki. Toukokuu on juhlain aikaa, ensin soitto lauluraikaa, kevättä kun juhlitaan ulkosalla kautta maan. Vappujuhlat puheineen, lapset ilma palloineen, vappuhuiskat, kevättakit, punaliput valkolakit, sima sekä tippaleivät, koskaan unhoittuneet eivät. Kumpistanne, Taru, sinulle on? Onko se tippaleipä vai muukki? Kyllä se nykyään, lapsena se oli tippaleipä, nyt kyllä muukkia pitää saada ja simaa. Kyllä, sima ja muukki. Ja rullaati, rullaati. Moi moi.